Se on HP Dutso näistä, morjesta. Näin. Oho, aloitetaan suuresta. Tää oli täysin sulava aloitus. Jes, se on HP Dutso näistä, morjesta. Lähin pikku roadtripille katsomaan, miltä Oulussa näyttää tällä hetkellä. Tännehän on valmistumassa Oulun superparkki. Käsittämättömän iso alue, missä pystyy tekemään vaikka ja mitä. Kun on sellainen rehellinen aktiviteettipuisto. Täällä on mahdollista mennä freestyle-puolelle, siellä on volttimontut, trampoliinit, parkour-alueet, pääset skuuttailemaan. Sitten on ainutlaatuinen Suomessa oleva betoniparkki, kunnon skedeäjille. Ja sen jälkeen täällä on pienemmille temppuilijoille, löytyy polkuautorataa, on kiipeilytelineitä, kaikennäköistä vaijeri liukuu. Pääset pelailemaan korista, pelailemaan sählyä, vaikka ja mitä. Vaan mielikuvitus on rajana siihen, mitä sä ite voit tehdä omalla kropalla. Mua ainakin kiinnostaa nimittäin niin paljon nähdä tää Dutsoni-teemainen puisto. Laitan kypärän päähän, siirryn tuonne työmaa-alueelle. Tulkaa mukaan. Ja niin kuin työmaa-alueella, niin täällä on välillä aina pikku esteitä. Ja meikän skeittitaidolla, niin ne todellakin on hankalia. Meillä on räntsiltä tuotu ulkohuukki. Ja nyt mennään kurkkaan se betoniparkki. Vaikeita mun skeittitaidolle, mutta tulkaas kattoon tätä. Täällä on ihan käsittämättömän makea puuli. En ole koskaan skeittänyt puulia, mutta tulee saada kertoa sen ensimmäinen. Se on aika pian teidän vuoro tulla näyttämään meikälle, miten tää oikeesti hoidetaan. Nähdään Oulun superparkissa!